Esittäydyn kaikille, eli mä oon tosiaan Mira Haate ja mä tuun Helsingistä kulttuuria kaikille palvelusta ja mulla on ollut tosi ilo nyt iltapäivällä kuunnella mahtavia esimerkkejä. Mulla on itselläkin tausta mielenterveystyössä, että oli ihana kuulla tästä, helppo tapa ottaa asioita puheeksi, että hienoa, hienoa Kainuu ja synnyin kuntani Suomussalmi. Yes, okei. Okay. Eli tämä nyt jostain syystä muuttaa värit ihan täysin. Toivottavasti te saatte selvää striimin päässä, kolme esitys näkyy vähän paremmin. Mutta mä kerron teille kaikukortista, joka on ollut Kainuussa kokeilussa. Ja kerron vähän tavoitteita ja tuloksia ja sitten kerron kaikukortista vähän yleisestikin. Täällä oli... Oliko se niin, että 50-50 oli Kainuusta ja sitten oli muualta ihmisiä, että osa varmasti tuntee asian hyvinkin. Ja täällä on omia kaikukorttikumppaneita ja Saara Pikkarainen esimerkiksi vastuuhenkilö sotelta ja muuta, mutta sitten on muualtakin. Eli lyhyesti vaan, että mä tuun kulttuuria kaikille palvelusta ja me ollaan toimija, joka edistää taiteen ja kulttuurin saavutettavuutta. Tuolla Helsingissä toimisto, mutta sitten valtakunnallisesti tehdään hanketyötä. Eli kaikukortti on sellainen alennuskortti, jolla voi henkilöt, joilla on tiukka taloudellinen tilanne, niin voi hankkia maksutta pääsylipuja kulttuuripalveluihin ja osallistua kansalaisopiston kursseille. Ja miksi tällainen kaikukortti on? Eli taustaa on Euroopassa, monissa maissa on ollut jo tällaista kulttuuripassijärjestelmää. Ja sitten tässä opetus- ja kulttuuriministeriö itse ehdotti tässä 2000-luvun puolivälissä, että voisiko Suomeenkin kehittää tämmöisen kulttuuripassijärjestelmän. Että köyhyys on kasvava ongelma ja sitten, että kulttuuri on kuitenkin meidän perustuslaissakin ja ihmisoikeuksissa kirjattu oikeus ja oikeus sivistyksellisistä oikeuksista. Ja sitten kun nyt alkaa pikkuhiljaa tulla onneksi vähän vakuuttavampaakin tietoa kulttuurin hyvinvointivaikutuksista, että voisiko se olla yksi keino edistää osallisuutta ja ihmisten hyvinvointia. Ensimmäisen kerran tätä kaikukorttia kokeiltiin Espoossa, mutta ei siitä nyt sen enempää, kun tarkoitus oli tänään kertoa tästä Kainuun kokeilusta. Ja menen suoraan näihin Kainuun kokeilun tavoitteisiin. Eli meidän kulttuuripassin hankkeessa me koottiin sellaista porukkaa, että me Kainuussa suunniteltaisiin tätä yhdessä paikallisten toimijoiden kanssa ja että kohderyhmään kuuluvia henkilöitä olisi myös paikalla. Tavoitteena oli saavutettavuus, osallisuus, yhdenvertaisuus, että tavoittaa sellaisia perheitä ja aikuisia ja yli 16 vuotta täyttäneitä, jotka on vaikeassa taloudellisessa tilanteessa, edistää osallisuutta ja kulttuuritoimijan kannalta toki se, että aina on mukavampaa saada ne salit täyteen, että saada sitten uusia yleisöjä kulttuuritarjonnan puolelle. Ja sitten toisaalta se, että pikkuhiljaa juurruttaa kulttuuria, niin kuin elämäntapaa, valistuksen ja liikunnan ja ravitsemuksen ja tällaisten ohella niin kuin myös sinne niin kuin sote-työn rakenteisiin, mutta että tarkoituksena tällainen helppokäyttöinen työväline. No sitten siitä, miten kortti toimii, vielä lyhyesti ennen kuin mennään Kainuun näihin tavoitteisiin ja tuloksiin. Eli korttia jaetaan kaikukorttiverkoston sosiaali- ja terveysalan kohteissa, ja se annetaan yli 16-vuotiaille asiakkaille. Täällä oli Turusta, oli kiva kuunnella tätä etsivää nuorisotyöasiaa, eli meillä on joka kunnasta Kainuusta etsivä nuorisotyö mukana kumppanina. Kortissa ei ole haluttu semmoista tiukkaa byrokratiaa, vaan että se on sillä tavalla, että se olisi semmoinen mukava kepin sijaan porkkana asiakaskohtaamisissa. Ja verkosto on itse toivonut, että ei olisi tulorajaa tälle kaikukortin saannille. Ja sitten myöskin, että se ei olisi harkinnanvarainen etu, että ei tarvitse ruveta haarukoimaan asiakkaista henkilöitä, joita saattaa kiinnostaa kulttuuri, vaan että ei valmiiksi mietittä sitä, vaan että se voisi olla sellainen asia, joka voi jäädä sinne mieleen, voi poltella lompakossa ja se ehkä joku päivä sieltä löytyy. Ja sen verran kuitenkin, että tätä vaikuttavuutta on tarkoitus seurata ja seurataan ja sitten sitä käyttöä, millä voidaan myös perustella tätä korttia palveluna. Eli asiakkaan taustatiedot tilastoidaan.
Ja sitten sellainen porkkana sosiaali- ja terveysalan puolelle myös, että kun se osallisuus ei ole aina siitä rahasta kiinni, vaan että on muitakin niitä osallistumisen esteitä, niin niitä on lähdetty purkamaan esimerkiksi sillä, että työntekijä ja asiakas voi osallistua yhdessä ja silloin työntekijä saa myös ilmaiseksi sen pääsylipun kulttuuripalveluihin. Kulttuuripalvelun kannalta, miten tämä toimii, niin asiakas käyttää korttia vastaavalla tavalla, niin kuin sillä olisi käytössä opiskelija- tai eläkeläiskortti. Eli ei ole olemassa mitään kiintiöitä, mitä säästellään kaikki kortin haltijoille. Asiakkaan pitää hankkia lippu itse. Ja sitten tämmöistä perheiden yhdessä osallistumista ollaan haluttu tukea sillä tavalla, että vanhemmat saa hankkia maksuttomia pääsylippuja myös omille lapsilleen, kun he osallistuu yhdessä. Sitten me ei ole haluttu myöskään tästä, että kulttuuritoimijathan tekee ihan valtavasti semmoista hyvää yleisötyötä ja saavutettavuuden eteen asioita ja on paljon, paljon hyviä käytäntöjä, mutta me ei ole haluttu tästä sillä tavalla semmoista, että olisi jotain tiettyä rajattua aikaa, vaan ollaan lähdetty yhdenvertaisuudesta, eli siitä, että tarjonnasta olisi suurin osa ja että asiakas voi aidosti valita sen hetken ja ajan, kun hänelle sopii. Että ei ole mitään jämäpaikkoja piippuhyllyllä tai sitten jotain pelkästään kenraaliharjoituksia. Ja me ollaan saatu tosi hieno joukko kulttuuritoimijoita mukaan, vaikka he ei saa korvausta näistä asiakkaista. Eli on heillä mahdollisuus säädellä sellaisella tietyllä ylärajalla sitä, kuinka paljon kaikukortinhaltijoita tulee. Mutta he on tosiaan goodwill-periaatteella, että tätä toki kun kaikukorttia kehitetään, niin voi olla, että jonakin päivänä mietitään, että onko se, mutta toistaiseksi ei ole kukaan ollut sitä vailla, että kävijän määrät ei ole sit toisaalta niin suuria ja sitten ihmiset kuitenkin on nähnyt tämän toiminnan tärkeänä. Pahoittelen näitä värejä, tässä piti olla myös animaatio, mutta tässä vähän näitä Kainuun kokeilun tuloksia. Eli meillä oli ensiksi se, että miten me saatiin yhdessä rakennettua toimintamalli. Meillä oli syksynä 2015 3 työpajaa, joissa me rakennettiin toimintamalli. Meillä oli valtava joukko alueellisia asiantuntijoita kunnista, sotelta ja järjestöistä. Ja sitten meillä oli ihan kohderyhmään kuuluvia henkilöitä mukana. Me saatiin rakennettua Kainuuseen semmoinen kaikukorttiverkosto ensimmäisenä vuonna, eli 2016. Meillä oli 38 kortin jakajaa 8 Kainuun kunnassa ja sitten 27 kulttuurikohdetta Kainuun 8 kunnassa. Ja nyt nämä määrät on nyt tänä vuonna hieman kasvaneet. Ja se, että me ollaan tehty tätä sektorirajojen yli, siinä on mukana 8 kunnan kulttuuripalvelut, Kainuun sote, Puolangalta sosiaali- ja terveysalan palvelut, kun se ei kuulu Kainuun sote, että siinä on niin kuin Attendoa ja Puolangan omaa etsivää työtä, yksityisiä kulttuuripalveluita, sote-järjestöjä ja sitten tosiaan kohderyhmään kuuluvia henkilöitä. Ja Kainuussa Espoon jälkeen oli tosi tärkeää miettiä, että miten tätä mietitään. Ensinnäkin se, että tämä on maakunnallinen eikä yhden kaupungin keskellä organisoitu, vaan että tässä on 8 kuntaa, pitkät välimatkat, ei välttämättä ole sitä julkista liikennettä, niin se oli aivan huippua, kun Kainuu lähti niin kuin kympillä mukaan ja kaikkien kuntien kulttuuritoimi halusi sillä tavalla tulla mukaan, että kansalaisopistot, että kirjasto ja kansalaisopisto on niitä keskeisiä toimijoita pienemmillä paikkakunnilla, niin sitten, että kansalaisopistossa osallistuminen tuli mahdolliseksi, se on ollut tosi hienoa. Ja sitten se, että päätettiin, että kortti käy aidosti yli kuntarajojen, eli Puolangalle voi täältä lähteä porukalla katsoa Askanmäen kesäteatteria ja Kajaanin kaupungin teatteria ja Kuhmon kamarimusiikkiin ja niin edespäin. Ja tosiaan sitten liikkumisen ongelmia mietittiin yhdessä työpajassa tosi paljon. Meillä oli liikkumisen asiantuntijoita ja mietittiin sitä. Täälläkin oli käynnissä hanke, jossa mietittiin niinku semmoisia monipuolisia ja soveltavia menetelmiä, että miten voi käyttää vaikka vammaispalvelun autoa tai muuta. Mutta niin se on niinku ehkä tulevaisuuden haaste sitten vielä, että miten yhdistää tätä tiukassa taloudellisessa tilanteessa oleville ihmisille, että voiko käyttää vaikka vammaispalvelun tai muiden autoja niin kuin sillä tavalla, että kun käy asioimassa, niin samalla tavalla vaikka pysähtyy sinne teatteriin ja tulee takaisin. Mutta se on tosi hienoa, että osa työntekijöistä pystyy käyttämään työpaikan autoa, kun lähtee porukalla käyttää sitä kaikukorttia, että näitä yhteiskäyntejä on ollut. Että se on ollut yksi sellainen keino madaltaa osallistumista.
Tässä on sitaatti yhdestä kamarimusiikin kävijästä. Kaikukortti mahdollisti sen, että ylipäänsä tulin Kuhmoon kuuntelemaan kamarimusiikkia. Tämä oli pitkä sitaatti, mä vähän katkasin tätä. Minulle Kuhmon kamarimusiikin käynti oli kesän kohokohta. Se oli sielulle mannaa. Sanotaan, että ihminen ei elä pelkästään leivästä, ja minä allekirjoitan sen täysin. Kuhmo oli nyt minun musiikkiterapiani. Kun mieli on hyvä, niin kehokin voi paremmin. Puranaa ynnä muuta sellaista ei ole mennyt nyt läheskään niin paljon. Sitä paitsi muutoinkin voimaantuneena jaksaa taas arjen paljon paljon paremmin. Eli tämä on yksi esimerkki siitä, millä tavalla me ollaan kerätty palautetta. Meillä on kaikukortinhaltijat lähettänyt suoraa palautetta. Sitten meidän sosiaali- ja terveysalan nämä korttia jakavat toimijat on kerännyt asiakkaiden palautetta. Lisäksi me ollaan toteutettu kaikukortinhaltijoille kysely Espoossa 2 kertaa jo. Kainuussa nyt on 2. kertaa just parasta aikaa käynnissä. Tässä on vähän lukuja, en rupea niitä sen kummemmin avaamaan, mutta se, että kaikukorttia jaettiin kokeilun aikana, mikä oli semmoinen 9 kuukautta, niin tosi hienosti ympäri Kainuuta, että kaikissa kunnissa jaettiin. Ja ikäryhmät oli sillä tavalla, että me tavoitettiin ilahduttavasti myös niitä nuoria, että kolmannes oli yli alle 34-vuotiaita. Ja sitten suurin osa oli aikuisväestöä ja eläkeläisiäkin, joita on sitten takuueläkkeen piirissä ja muuta niin kuin tiukassa taloudessa tilanteessa, että heitä oli sitten osa. Ja yleisimmät kortin saajat oli työttömiä eläkkeellä tai työkyvyttömyyseläkkeellä. Sitten Kainuussahan oli, me vähän mietittiin, että Kainuussa ei välttämättä kortti heti lähde samalla tavalla käyntiin kuin Espoossa, että jossa on vähän se julkinen liikenne toimii ja ehkä vähän lyhyempi matka sinne Sellosaliin tai Espoon kaupungin teatteriin, mutta täällä oli ihan hurja määrä, melkein 700 hankintaa sen ensimmäisen 9 kuukauden aikana. Ja 244 kortinhaltijaa käytti korttiaan ja käyttöaste oli melkein 36%. Sitä moni kysyy ja sanoo, että no eikö se ole vähän, mutta se, että kun sanoin aikaisemmin, että sitä jaetaan mielellään todella matalalla kynnyksellä ja voi olla, että on erilaisia syitä. Ei ole löytynyt sitä seuraa, ei ole löytynyt sitä kiinnostavaa sopivaan aikaan sitä kulttuuritapahtumaa, niin ne voi olla selittäviä tekijöitä. Ei yksinkertaisesti kiinnosta, mutta se, että tällä ryhmällä, jolla on muitakin osallistumisen esteitä, niin tämä on ihan huikea. Kainuussa se oli melkein tuplat parempi kokeiluvuonna tuo käyttöaste kuin Espoossa. Ja Espoossakin on nyt lähtenyt nousuun hienosti. Korttia käyttäneistä sen verran, että ehkä kulttuuritarjonnassa, kun katsoo, mitä siinä kortin piirissä on ollut, niin siellä on ehkä ollut sit sellaista, että eläkeläisten on, tai eläkeikäisten tai yli 65 vuotta täyttäneiden on ehkä helpompi lähteä kenties. Näitä voi selvittää jatkossa, että mitkä on, mutta ainakin ollaan kuultu se, että nuoret toivoisivat vähän lisää enemmän elokuvia ja semmoista nuorten musiikkia ja muuta, mikä voisi mahdollisesti lisätä sitten tätä nuortenkin osallistumista. Tässä jotain alustavia tuloksia. Mä oon nyt kirjoittamassa tätä loppuun rapsaa tästä ensimmäisestä kyselystä, mutta me ollaan siellä niin kuin kysytty hyvinvointia ja osallisuutta, niin siellä on todettu tai näkyy, vaikka siis vastausmäärät ei ole mitään siis isoa, mutta niin laadullinenkin tieto on tärkeää, niin myönteistä vaikutusta elämänlaatuun. Ja se, mikä on jännää, että ihmiset koki, että se kokemus siitä, että kuuluu johonkin porukkaan, niin kaikukortin kanssa oli lisääntynyt, vaikka sitä korttia ei olisi vielä ehtinyt käyttää. Että se kokemus, että mä kuulun siihen samaan porukkaan muiden ihmisten kanssa, että se oli sekä Espoossa että Kainuussa on noussut esille. Kulttuuriosallistuminen on jo lisääntynyt, ja se mitä kulttuuritoimet on joskus toivonut, että joo, että ihmisillä ei ole rahaa, että sitten ne tulee takaisin kaikukortilla, kun ne on parempi, että se on ihan jees, mutta me halutaan myös niitä uusia yleisöjä, että mitäs sitten. Niin Kainuussa tässä kyselyyn vastanneista 6 henkilöä oli sellaista, joka ei ikinä koskaan käynyt missään kulttuuritapahtumassa, ja 5 heistä oli käynyt jo useammin kuin 2 kertaa. Et he oli selvästi niin kuin voimaantuneita ja halusi sen niin kuin tuoda tässä kyselyssä esille. Esteitä kortin käytölle ihan niin kuin vähän etukäteenkin arveltiin, niin on nämä liikkumiseen ja matkakustannuksiin liittyvät, niihin olisi tärkeää puuttua. Yksi sitten on seikka, mikä on alkuvaiheessa se, että ei välttämättä löydy riittävän helposti tietoa kortin kulttuuritarjonnasta.
tulee suoraan puheluita, ei välttämättä ole sitä nettiä kotona. Kulttuuritoimijat on mukana sillä tavalla, että he on sitoutuneet, he laittaa tietoa omille verkkosivuille siitä, että minne kaikukortti käy, mutta ei aina välttämättä se tieto kuulu. Sitten vielä lyhyesti tästä, että me ollaan samalla tavalla kyselty sitten kaikukorttiverkostolta, eli niiltä, jotka jakaa kortteja ja ottaa asiakkaita vastaan, niin palautetta meillä oli kehittämisvaiheessa säännöllisiä kokouksia, ja nyt meillä on palautekokous kerran vuodessa. Ja sitten lisäksi meillä on kyselyt ollut Espoossa 2 kertaa ja Kainuussa nyt 2. kertaa. Ja se, mikä uusi kumppani nyt toi esille tuolta päihdekuntoutujien puolelta, että tämä kansalaisopisto on ollut tosi tärkeä ehkäisemään sitä, että asiakkaat on sanonut, että sen avulla pysyy viikonlopun kuivina, kun haluaa olla siellä kurssilla tiistaina hyvässä kunnossa. Ja tosiaan niin kuin ovat toimijat kokeneet, että semmoista sektorirajat ylittävää yhteistyötä on tullut. Lyhyesti haasteita. Eli joskus on vähän vaikea, että mikä on se kohderyhmä tiukassa taloudellisessa tilanteessa oleva henkilö, kun ei ole tarkkaa sitä euromäärää, että se herättää keskustelua. Toisaalta verkosto ei kuitenkaan halua, että se olisi liian byrokraattista, eikä haluta välttämättä mennä siihen paperisotaan. Ja sitten se, että eihän tämä jakajaorganisaatiot vielä kataa sitä kohderyhmää, että on niitä palvelujen ulkopuolella olevia ihmisiä, siitä keskustellaan jatkuvasti ja on hyviä ideoita siitä, että missä kaikukorttia voisi vielä jakaa. Mutta sitten toisaalta se, että maltillinen verkoston kasvattaminen ja kulttuuritoimijoiden kuunteleminen, ettei se niinku ihan hetkessä räjähä käsiin. Ja sitten voi olla, että täytyy ylärajoista keskustella, jos se lisääntyy. Tämä kulttuuritarjonnan määrä pienellä paikkakunnalla, niin mä tässäkin korostan edelleenkin sitä kansalaisopistoa. Et alussa kansalaisopistot antoi ehkä muutamia kursseja, nyt ne on lähtenyt silleen tosi paljon laajentamaan sitä tarjonnan mukaan, että ei ole tarvinnut pelätä, että liikaa tulee. Ja sitten yhteisön korttia mietitään, että millä keinoilla, että onko työnantaja, tukeeko sitä, että lähtee virka- ja ulkopuolella. Monet kulttuuritapahtumat tapahtuu niin kuin muulloin kuin virka-aikaan. Kainuussa on ollut kulttuuriluotsitoimintaa täällä Sotkamossa hankkeen yhteydessä. Se on nyt tauolla. Olisi mahtavaa, kun sitä toimintaa pystyisi vielä jatkossa lisäämään sillä tavalla, että jos ei ole sitä seuraa, että toimijat on tosi moni kortinhaltija sanonut seuran puutteen myös niin kuin syyksi, ettei osallistu. Tällainen kalvo, mistä mä en ehkä nyt kaikkeen lue, mutta tässä ollaan mietitty, että mitkä asiat sitten on auttanut juurtumaan, niin sitä yksi on ehkä se, että tässä oli niin paljon niitä konkreettista asiakastyötä tekeviä ihmisiä suunnittelemassa tätä kokeilua. Ja toimijat on tuonut esiin, että se palvelee niitä omia tavoitteita, esimerkiksi lakisääteistä sosiaalista kuntoutusta, sitä osallisuuden tukemista, saavutettavuutta. Ja kaikukortti vie sitä työaikaa ja tässä kehittämisvaiheessa se on vienyt enemmän, mutta sitten jatkossa niin kuin, että ne painokulut ja viestintä ja tällaiset, että miten niitä sitten neuvotellaan, että se on mennyt tosi hienosti täällä. Ja täällä on ollut semmoista paikallista tahtotilaa ja esimiesten tahtotilaa. Ja tosiaan tässä syyskuun alussa kokoustettiin. Ja ilo uutisia, että kaikukorttitoiminta jatkuu sit ensi vuonna, että me ollaan tänä vuonna niin yhteiskoordinoitu sitä kulttuuria kaikille palveluja Kainuun, ja sitten ensi vuonna se on Kainuun omaa toimintaa, toki meidän tuella. Espoosta sen verran vielä loppuun, mä katsoin, että kello on jo yli 3, eli Espoolla se on nyt pysyvä palvelu ollut vuoden 2016 alusta. Ja Lappeenranta on aloittanut kaikukorttikokeilun nyt kesäkuussa. Sitten nyt näiden Espoon ja Kainuun kokeilujen, mihin meillä on ollut se hankerahoitus, niin niiden pohjalta me tuotetaan nyt semmoinen tämän syksyn aikana semmoinen opas kunnille ja maakunnille, ja jossa on niinku tavallaan niinku paketoitu se tämä kaikukorttitoimintamalli, että miten tällaista toimintaa voi lähteä muuallakin tekemään. Tavoitteena meillä on valtakunnallisuus. Me haetaan just OKM:ltä, nyt tällä viikolla päättyy haku, niin sitä osallisuushausta haetaan siihen, että me saataisiin vielä kehitettyä tilastointijärjestelmää ja sitten saataisiin jatkossakin markkinoitua tätä ja tuettua alueita. Ja kiinnostuneita alueita on monia. Savonlinna valmistelee kaikukorttikokeilua, Karkkila, Oulussa on käyty jo ensimmäiset työpajat pitämässä, Helsinki ja Tampere ja
joku muu on tehnyt myös valtuustoaloitteita siitä, että heillä voisi olla, tai sitten jos heillä on vastaavaa toimintaa, että sitä muutettaisiin vähän kaikukortin suuntaan. Ja toki nyt kun me ollaan niin kuin hyteen äärellä oltu eilen ja tänään, niin sitten se, että nämä indikaattoriasiat on vaikeita, ja kun puhutaan siitä, että minkälaisilla luvuilla niitä saadaan, mutta se, että esimerkiksi Kajaanissakin on ollut kulttuurihyvinvointi liimattu sinne kunnan kulttuuristrategiaan, niin se auttaa. Ja sitten se, että pikkuhiljaa saataisiin näitä kulttuuriin liittyviä, kulttuurihyvinvointiin liittyviä asioita sinne samalla tavalla ja kävijämääriä ja osallisuutta, niin se on semmoinen meidän tahtotila tämän kanssa. Ja tuntuu, että nyt kun on keskustellut ihmisten kanssa täällä parin päivän aikana, niin tuntuu, että se sama tahto on aika monella miettiä näitä indikaattoreita. Kiitos kaikille. Thank you.